Mä eilen lupasin puhua tästä Wagnerin Tannhäuser-oopperasta, toisaalta Parsifaalista ja vertailla niitä ja tätä, erityisesti tätä Wagnerin naiskäsitystä ja sen muuttumista. Siinä tapahtui radikaali muutos siis tästä Tannhäuserista Parsifaaliin mennessä, ja viittaan tässä myös tähän Ibsenin naiskäsitykseen samalla. Ibsen tulee tähän tässä vähän sitten myöhemmin esiin. Mä nyt aloitan lukemalla tämmöisen lyhennelmän. Mä löysin juuri äsken tämmöisen, mä vuosia sitten kirjoittanut Leena Vallisaaren suomennoksesta muokaten lyhentämäni libreton tästä Tannhäuserista. Tässä on vaan ihan pari repliikkiä joka kohtauksesta, ihan just sen verran, että kuuntelija pysyy juonesta mukana. Tämä on hyvin lyhyt, ei tästä tule kolmea liuskaa harvaan kirjoitettua tekstiä. Mä luen tämän nopeasti. Ensimmäinen kohtaus. Venus, saitko jo kylläksesi suloistani? Tannhäuser, juuri sulojesi ylettömyyttä minä pakenen. Mieleni palaa taisteluun. Kuolemaa minä etsin. Minun autuuteni on marjassa. Seuraava kohtaus. Ritarit, tervetuloa joukkoomme. Jää luoksemme. Tannhäuser, en milloinkaan voi jäädä lepäämään. Minun osani on rientää eteenpäin. En koskaan saa katsoa taaksepäin. Wolfram, jää Elisabetin luo. Tannhäuser, hänen luokseen. Oi, viekää minut hänen luokseen. Seuraava kohtaus. Elisabet, mikä teidät sai palaamaan? Tannhäuser, ihme, käsittämättömän suuri ihme. Seuraava kohtaus. Tannhäuser toiselle ritarille, mitä tiedät sinä nautinnoista? Mies raukka. Ritarit, hän ei saa jatkaa. Tuon julkeuden on loputtava. Kaikki, hän on saastainen. Hän on ollut Venusvuoressa. Elisabet, lopettakaa. Ritarit, mitä näen? Elisabet, siveä neitsyt syntisen puolella. Elisabet, mitä minusta? Mutta hänen pelastuksensa. Tahdottako riistää häneltä ikuisen autuuden? Ritari, hän on hylännyt kaiken toivon. Autuus ei tule hänen osakseen. Hän kuolkoon synneissään. Elisabet, vapahtaja kärsi hänenkin puolestaan. Rajakreivi Tannhäuserille, et saa jäädä joukkoomme. Sinun häpeäsi tahraa lietemme. Vaella laupiaan armon kaupunkiin, lankea siellä tomuun ja maksa synnistäsi. Elisabet, ilosta vavahdellen tuon sinulle pyhitetyn uhrin. Ota se, oi, ota henkeni, se ei enää kuulu minulle. Tannhäuser, katumuksen teko olkoon iloni. Minä pilkkasin häntä julkeasti, mutta hän uhrasi itsensä puolestani. Roomaan. Seuraava kohtaus. Tannhäuser, tiedätkö tien Venusvuoreen? Wolfram, etkö mennytkään Roomaan? Tannhäuser, kävin minäkin Roomassa. Lähdin sydämessä hartaus, jollaista ei koskaan ole katuvainen tuntenut. Sitten näin sen, jonka kautta Jumala puhuu. Ja hän ilmoitti, jos olet ollut Venusvuoressa, silloin olet iäksi kirottu. Seuraava kohtaus. Venus, tervetuloa, uskoton mies. Tannhäuser, autuuteni minä menetin. Nyt valitsen helvetin hekuman. Venus,
oi tule luokseni, ole ikuisesti minun. Wolfram, Elisabeth, Tannhäuser, Elisabeth, Wolfram, enkelisi rukoilee puolestasi, Jumalan istuimen edessä. Hänen rukouksensa kuullaan. Heinrich, olet pelastunut. Kaikki. Katualle koitui pelastuksen armo. Nyt hän pääsee autuaiden rauhaan. Tässä ei nyt olekaan aikaa sitten lukea tuota Weiningerin tulkintaa. Mä palaan siihen ehkä vasta seuraavassa videossa. Mutta tässä siis nyt Wagner ilmeisesti uskoo, että nainen tai että mies voi pelastua naisen kautta. Nainen voi uhrautua miehen edestä. Ja tässähän sitten radikaalisti muutti käsitystään myöhemmin. Ibsen hän kaiketi edusti näkemystä, että nainen voisi pelastua miehen kautta, mutta Wagner tosiaan sitten meni vielä pitemmälle tässä ja kai oli sitten lopulta sitä mieltä, että ei kukaan voi pelastua kenenkään kautta. Jokaisen on vapahdettava itsensä. Mä voisin tähän lukea tämän, mitä Wagner tässä Parsifalissa on Weiningerin mukaan tämmöinen repliikki kuin vapahdus vapahtajalla. Siis Jeesus vapahtaa. Vapahtaessaan maailman juuri itsensä ja vain itsensä synnistä. Tätä tarkoittavat sanat. Vapahdus vapahtajalla. Ehkä tämä on vasta kristinuskoa erotukseksi pakana uskonnoista, jossa uhrattiin aina joku toisen puolesta, että tämä on sikäli aika radikaali innovaatio tämä, että ihmisen onkin itse tehtävä tämä työ, kukaan ei voi kärsiä hänen puolestaan. Mutta tosiaan tässä on tämä 15 minuutin rajoitus, että mä pätkäsen tämän ja jatkan sitten lukeakseni sen hienon Weiningerin Gynt-esseen lopun. On surullista, että tämä on jäänyt niin vähälle huomiolle. Aikoinaan kyllä Lauri Viljanen muistaakseni sanoi tästä jotenkin, että ehkä nerokkainta mitä Ibsenistä on kirjoitettu, siis tämä Weiningerin Gynt-essee. Ja mä olin yhteydessä johonkin norjalaiseen kielenkääntäjään ja tiedustelin häneltä sitten, että mitenkä tätä Weiningeria ja Weiningerin Ibsen tulkintoja tunnetaan Norjassa. Ja hän sanoi, että kysyin erityisesti, että onko käännetty tätä Ibsen tai Gynt-esseitä, ja hän sanoi, että ei. No Ibsenia on kyllä kehuttu aika paljon muutenkin, ettei siinä yhtä Weiningeria tarvita, mutta kyllä tämä Weiningerin tulkinta, mähän olen lukenut aikoinaan sen Per Gynt-runoelman, ja ei se tehnyt niin hirveän suurta vaikutusta minuun, mutta sitten tämä tekikin, tämä on aika semmoinen omavaltainen tulkinta, tosiaan en tiedä, onko sillä kovin paljon tekemistä. Siinä onkin se Weininger, se luova nero tässä tulkinnassaan, että miten hän tulkitsee tämän runoelman, jolla ei ehkä sitten ole kovinkaan paljon tekemistä Ibsenin aivoitusten kanssa. Ja tätä minä arvostan. Mä sitten myöhemmin taas luin tämän Weiningerin luettuani uudelleen sen Gynt-runoelman ja edelleen jäi tämä vaikutelma, että kyllä Weininger on tässä se mestari, ja onko nyt niin, että tämmöinen kaunokirjailija Ibsen nimekäs kirjailija, niin ehkä Weininger nyt sitten yritti
tällä tavalla saada huomiota omalle työlleen viittaamalla tämmöiseen suureen nimeen. Tämmöistä kai joudutaan paljon käyttämään, että se ehkä joku suurempi henki joutuu turvautumaan johonkin pienempään, mutta kuuluisampaan henkeen. Joo, mä katkaisen tämän ja jatkan hetken kuluttua.